On yksi. Lurevittu tuolla. Se on kahden päässä. Meidän pitää markkinoita ihan helvetin. Joo. Joo. Oikealle. Tässä näin. Entäs on täällä? Ei! Mä lähtisin, sä hävis kartalta. Tuolla on Castly. Lippuautomaatti, joo ei. Joo, rip! Pitääkö käydä takaisin? Me tul... Ei vittu. Lukkari. Viimeksi me tultiin tähän suuntaan. Tuolla noin oikealla. Fuck. Onneksi on vittu legendary Pokemon saada. Saa niinku jotain epic tai tällaista. Rare epic. Tänne. Tuolla on vittu Castly. Eikö siellä ollut lureekin? 10 minuuttia. No voi vittu. Mitä 10 minuutissa me heitä hakea se. Tuossa kyllä joku Pokestoppi. Vittu mä haluan se Onyxi. Se vaan hävis. Maksetaan yhdessä sit parkkisakka yhdessä. It was worth. It was Onyx. Se vaan hävis. Nähtiin se. Ai se näkyy, se näkyy, se näkyy. Näkyy, näkyy. Kolme. Näetkö sä? Siellä on, mä näen sen. Kato nyt, mun on lonkero. Vittu jos mun jää ekal tää. Great. Ei. Ja mun hävis se. Kato. Come on. Come on. Really? Yes. Tai spinnillä ekal great. Mun hävis koko kartalta vittu. Mun lähti sieltä pakomalta. Really? Nyssä, tää näkyy. Ehkä bullsi teemat statsia taksu. Siin se oli. 10 metrinen kipimato. 200. Noin kaikki pelaa Pokemon Go. Istuu tuossa penkillä. Takas autoa. Nice! Jee. Vittu tossa on muuten paljon starvei. Aaks kato karttaas? Kato perkele. Kolme ainaskin. Golden. Se osuu siihen. Hei, piskoa se saatana kauan, se on 15 metriä Pokeballa. Jee, sain se. Happy man. Tulee kuusi Pokemon. Ui! Ei, ei! Ei! Vittu, tää on järkevää tämmöinen. Ei, ei! Saa se! Ponu, jes! Polivag. Menisi, että Pokestoppiin tuli Polivagki. Mä en enää nähnyt tää, kato. Palivääksi nimi. Onks palivääksi vittu, mä en muista mitään niitä. No onko näyttää? Tää vitun Nissan ajoi suoraan kääntyneen kanssa. Ja se lähti taas pakoon, se lähti taas pakoon multa. Really? Pokista sokerilanta. Juu, sain kans. Lohdutus sentään. Please, talakaa. Ei no niin. Mulla on ollut 10 levuna. Jee. Tähän tuli magikarppi. Ei saatana, magikarppi. Holy shit. Mulla on 22 levuna. Tyntyntyt. Kato tuo elovalin, mä otin 400. 400. Mä en löytänyt mätsi vaikka vielä. Spearovi on tota. Niin, se tuli vaan tähän näin. Se on 27 levonen. 59. Come on! Come on! Vörtti 5 kilsaa. Really nigga! Sai golden. Nice. Mikä Pokemon toi on?
Pidgey. Sparrow, eikö Sparrow? Sparrow. The Shadow Pidgey.